Vesilennokkien kauko-ohjaus radiolaitteilla saavuttaa kasvavaa suosiota nuorten lennättäjien ajankohtaisena harrasteena. Tavallisen sunnuntai-lennättäjän vaatimukset täyttää varsin hyvin huokea yksikanavainen lähetin ja vastaanotin. Nykyisen transistoritekniikan ansiosta vastaanotin voidaan rakentaa niin kevyeksi, että se soveltuu pienikokoisiinkin lennokkeihin. Lentovene Tiira Kuutosen jänneväli on 160 senttimetriä ja paino radiolaitteinen alle 2 kiloa. Moottorina on 2,5 kuutiosenttimetrin puristussytytteinen Frog diesel, joka pyörittää 9x6 tuuman puupotkuria. Lentovene-tyyppisessä vesilennokissa on moottori sijoitettu rungon päälle erilliseen telineeseen, vastaanotin ja ohjauslaitteet taas rungon sisään veden varalta tiivisti suljettuun osastoon. Vesilennokkien lennätystä ei rasita lennätyspaikkojen ahtaus siinä määrin kuin muita lennokkityyppejä. Lisäetuna voidaan mainita lennokkien vähäisempi rikkoontumisvaara aina kriitillisten virityslentojen aikana. Vesilennokkien lennätys on reipas henkistä puuhailua puhtaan ja terveellisen kesäilman piirissä. Varsin juhlavaa kokoa edustaa lentovene Merilokki, jonka siipien kärkeväli on 2 metriä 20 senttiä ja paino 2,5 kiloa. Lentoveneen ohjauslaitteena toimii 3 japanilaisen OS-tehtaan kumimoottorikäyttöistä hakalaitetta, jotka vaikuttavat lentoveneen sivu- ja korkeusperäisimeen sekä säätävät moottorin kierroslukua.
Yksi kanavainen OS Pixie vastaanotin painaa vain 50 grammaa. Käyttämällä sopivaa pistikettä ja tulppaa voidaan vastaanotin asentaa irrotettavaksi ja siten samaa vastaanotinta käyttää useammassa eri lennokissa. Rungon pohjalla sijaitsevien hakalaitteiden päälle sijoitetaan irralliset välipohjat, joiden päällä vuorostaan vastaanotin lepää. Nousussa ja laskuissa mahdollisten kolhaisujen varalta vastaanotin ympäröidään vaahtokumityynyillä. Lentovenetyyppisessä lennokissa moottori sijaitsee niin kaukana vastaanottimesta, ettei minkäänlaisia tärinähäiriöitä ilmene. Vastaanottimeen kuuluva antenni jännitetään rungon päälle. Lennokin radio-osaston peittävä kansi on tiivistettävä erittäin huolellisesti. Tässä on käytetty eri Keeper-liimaussaumaa, jonka kuivumisen kiinteäksi estää välittömästi päälle sivelty ohut lakkakerros. Tiivisteenä voidaan myös käyttää talkkirasvaseosta. Vapaasti lentävään perustyyppiin sovellutettu yksikanavainen radio-ohjaus mahdollistaa halutun lentosuunnan ja sen muutokset. Erilaisia tuuliolosuhteita varten käytetään korkeusperäisimen säätöä. Lentokorkeutta säädetään moottorin kierrosluvulla. Moottorisäätö tarjoaa mielenkiintoisia mahdollisuuksia muun muassa toistuvien laskujen ja nousujen suhteen. Merilogin moottorina on tässä käytetty kaksisylinteristä Taplin Twin dieseliä, jonka kaasuttimen rakenne soveltuu erittäin hyvin moottorin laajan kierroslukualueen hallintaan radio-ohjauksen avulla. OS Pixie yhden kanavaisen radiolähettimen kantosäde on noin 1 kilometrin luokkaa. Tällöin lennokki lentää jo ohjaukseen tarvittavan näköetäisyyden rajamailla. Radiolähettimen napista painamalla lähetetään morsemerkkien tapaan erilaisia komentoja, jotka lennokin vastaanottimeen releen kautta vaikuttavat hakalaitteiden sähköisiin kytkentöihin ja siten välittömästi liikuttavat haluttuja ohjauspintoja tai moottorin säätölaitteita. Minitiira on pienikokoinen sivuperäisin ohjauksella varustettu lentovene 1,5 kuutiosenttimetrin polttomoottoreille. Lennokki painaa lentokunnossa vain 850 grammaa, siiven jännevälin ollessa 1,18 senttiä. Minitiiran pienen koon takia on ohjauslaitteena käytetty Unimatic-sähköservoa, joka saa käyttövoimansa 2,5 voltin paristosta. Kuten muihinkin tässä esitettyihin lennokkeihin, on minitiiraan sijoitettu vielä pieni 9 voltin kuulokojeparisto vastaanottimen virroitusta varten. Samanlainen paristo on myös saman OS-tehtaan Pixie-lähettimessä. Tehokas Frog-moottori ja lennokin keveys mahdollistavat pelkällä sivuperäisin ohjauksellakin taitolentoa muistuttavat huimat liikkeet vapaassa ilmatilassa. Lentovene-tyyppiset vesilennokit ovat sunnuntai-lennättäjille kesäpäivien mielenkiintoiseen viettoon tarkoitettuja malleja, jotka turvallisten lento-ominaisuuksiensa ansiosta sopivat myös radio-ohjaukseen perehtyvien rakennettaviksi. Lennokit lentävät ilman ohjaustakin täysin vapaasti lentävien lennokkien tapaan, ja kauko-ohjaus radiolähettimen ja vastaanottimen avulla on tarkoitettu pääasiassa lennokin pysyttämiseksi lennätyspaikan läheisyydessä. Radio-ohjauksen oppinut pystyy varsin tarkasti hallitsemaan lennokkinsa ilmassa ja valitsemaan laskeutumispaikan jopa käden ulottumallekin.
Lukuisten järvialueittemme varsilta löytyvät ihanteelliset olosuhteet radio-ohjattujen vesilennokkien lennättämiseen. Niinpä on syytä toivoa, että tämä mielenkiintoinen harrastelu leviäisi kaikkien lennokkipoikien ja nuorukaisten keskuuteen.